Tervetuloa taas tänne Sipan jatkepaille. Tällä kertaa ei jatketakaan sitä tuttua M50 turbotusprojektia, vaan keskitytään tämmöiseen valmiiksi turbotettuun M52 moottoriin. Kyseessä on siis meikäläisen oma E30, jolla on jo viime kesä ajettu turbotettuna. Ihan ongelmitta se ei mennyt, vaan liian kummat tulpat aiheutti moottorissa hehkusytystä ja sen vuoksi muutamat kiertokanget vääntyvät mutkalle. Nämä mutkalle mennyt kiertokanget on jo vaihdettu, mutta ne aiheuttavat jo pysyvää vaarita moottoriin ja muutama pytty on aivan soikeana tuolta moottorisältä. Siispä ideana olisi nyt ottaa tuo mylly irti tuolta, vaihtaa lohko ja männät ja pistää sellaisena takaisin kasaan. Semmoinen helppo ja simppeli kevätprojekti tässä siis. Tuskin nyt ihmeitä siitä saadaan aikaiseksi. Ennen kuin nostetaan moottori irti, käytetään vielä kertaalleen käynnissä ja katsotaan, että kaikki pelaa. Että jos jotain ongelmia tulee, ne on remontin yhteydessä tulleita eikä mitään seisonnasta johtuvia. Tämä on nimittäin seisonut tässä koko talven, eli 6 kuukautta, eikä sitä ole käytetty käynnissä ollenkaan siinä ajassa. Tähän polttoaineena on RE85, eli pumpuissa ja suodattomissa kapaikassa on viinaa sisällä. Siinä on ongelmana, että se tykkää vähän jumitella aina paikkoja. Siinä on suuri riski, että esimerkiksi polttoainepumppu ja suuttimet ovat nyt jumissa. Joten varmistetaan, että ne toimivat ja vötkistyvät tässä, kun käytetään konetta käynnissä. Tosiaan tämä on seisonut 6 kuukautta, että voi olla melko tiukassa käynnistyminen, mutta katsotaan miten käy. Bensapumput toimivat. No niin, ja sehän pelasi. Ei muuta kuin nesteet ja öljyt pois koneesta ja tempastaa se irti paikaltaan. No, ei palautettukaan mistään öljystä ja nesteestä, vaan ensimmäisenä puretaan vähän tavaraa eestä pois. Ensimmäisenä lähtee konepelti, että saadaan lisää työskentelytilaa, minkä jälkeen irtoaa ahtoputki, että päästään käsiksi syylärin proppuihin paremmin. Ja näin se irtosi, kun aikansa väänsi. Seuraavaksi löysetään öljylauhduttimen paineletkut pois, jotta päästään käsiksi syylärin tyhjennysproppuun. Ja otetaan myös itse öljylauhduttimenkin edestä pois. Ja nyt proppu onkin esillä, joten se voidaan aukaista. Ja otetaan vielä ylävesiletkukin irti, jotta nesteet valuisivat nopean pois. Nesteiden valumista odotellessa voidaan irrottaa moottorin johtosarja. Tässä minun systeemissä kaikki moottorin johtosarjaan liittyvät liittymät ovat piilossa koilavan sisällä, joten ne täytyy kiskoa konehuoneen puolelle, että moottori voi nostaa pois. Kun nesteet ovat valuneet pois, voidaan syyläri letkuineen nostaa pois paikaltaan.
Tämän jälkeen irrotetaan pakoputki ja vedetään se kokonaan pois auton alta. Tämän jälkeen jäljelle jää enää kartaanin, vaihteesiirtimien, vaihteesta takakannakkeen, bensaletkujen ja moottorin kannakkeen irrottaminen, ja kone pystyy nostamaan pois paikaltaan tämän jälkeen. En jaksanut kuitenkaan kaikkia tähdäyksiä kuvata, joten siirrytään suoraan koneen nostamiseen pois paikoiltaan. Jep, eli kuten kuvasta näkyy, emme käytä normaalia moottorinostinta, vaan moottori nousee paikaltaan traktorin kaulan avustuksella. Tämä olikin yllättävän hankala homma, moottorissa on kaikki systeemit paikallaan ja lisäksi vielä turbo sekä turbopakosarja. Eihän se tahtonut tulla millään ylös, että näytetään tästä lyhennetty ja erittäin paljon nopeutettu versio. Ei kukaan jaksa katsoa, kun tuntia ähdetään moottoria ylöspäin konetilasta. Ja kuten näkyy, tuli siltä lopulta pois paikaltaan ja tämän jälkeen päästään purkamaan moottoria. Mutta siitä lisää seuraavassa osassa.